Kyseessä on vähän kuin autokauppaa tehtäessä suoritettava auton koeajo. Tämä koeajo voi vain surullista kyllä kestää useita vuosiakin, mutta täysillä ajetaan kaikkia ominaisuuksia käyttäen. Kristuksen rauhaa juuri sinulle ja tervetuloa katsomaan videota. Tämän videon aiheena on kristitty nuori ja seurustelu. Mitä voisikaan sanoa kristitylle nuorelle yhdestä maailman luonnollisimmasta asiasta, joka on nykypäivänä kovin omituisessa asennossa? Ihan ensiksi voisi kysyä tytöiltä, millainen on unelmiesi poikaystävä? Ja vastaavasti pojilta, millainen on unelmiesi tyttöystävä? Tässä kohden voi laittaa vaikkapa videon tauolle ja pohtia vähän aikaa näitä kysymyksiä, jos haluaa. Seuraavaksi jatkokysymyksenä tytöille. Millainen on unelmiesi isä lapsillesi? Ja pojille jälleen vastaavasti. Millainen on unelmiesi äiti lapsillesi? Jälleen voi laittaa video vaikkapa tauolle hetkeksi ja pohtia vähän aikaa, jos haluaa. Kysymykseni nyt kuuluukin. Erosiko vastauksesi pohdintasi toisistaan? Oliko unelmien poika- tai tyttöystäväsi erilainen kuin lastesi äiti tai isä? Oliko näissä erilaisia piirteitä, erilaisia ominaisuuksia vai oliko samanlainen? Ajattelen, että saattoi olla poika- tai tyttöystävässä enemmän pinnallisia, vaikkapa ulkonäköön keskittyviä ajatuksia kuin isää tai äitiä pohdittaessa. Kuitenkin kristillisen uskon näkökulmasta kyseessä pitäisi olla yksi ja sama ihminen. Tietenkään ei voi sanoa, että ulkonäöllä ei olisi mitään merkitystä, mutta kyllä loppuviimein kaikki muu merkitsee enemmän kuin ulkonäkö. Tietynlainen media, varmaan länsimaissa ja muuallakin, mutta Suomessakin on jatkuvasti täynnä erilaisten kiiltokuva miesten ja naisten eroamisista. Oli sitten vaikka joku lihaksikas, komea urheilija ja joku malli, missi, joku tällainen. Aina mehevämpi juttu, jos on tapahtunut avioliitosta tämä eroaminen. Näistä voisi sanoa, että nykypäivän kauneusihanteita ajatellen, niin ei siinä ainakaan ulkonäöstä jäänyt kiinni homma. Tämän videon aiheena oli siis kristitty nuori ja seurustelu. Tämä on siinä mielessä hankala aihe, että periaatteessa Raamattu ei tunne sellaista asiaa kuin seurustelu. Tämä voi ehkä tulla jollekin yllätyksenä, mutta ei se sitä tarkoita, että seurustelu olisi automaattisesti jotenkin paha asia, koska ei Raamatussa seurustelua kielletäkään. Raamatussa ja Raamatun kirjoittamisen aikaa eletään sellaista aikaa, että avioliitot olivat lähes aina järjestettyjä. Joko isät sopivat keskenään, että meidän poikamme ja tyttömme menevät naimisiin, tai sitten jokin vähän kypsempi mies saattoi sopia jonkun tytön isän kanssa, että tuosta minulle aviovaimo.
Me elämme erilaisessa maailmassa, erilaisessa kulttuurissa, ja meidän tulisikin miettiä, miten me Raamatun Jumalan sanan valossa ja ohjaamina elämme kristittyinä nykypäivänä. Seurustelu, niin kuin se nykyään usein ymmärretään kaikkine vivahteineen, ei ole Raamatun ja kristinuskon mukaista. Eli tiivistetysti kaikki avioliiton lahjat, vai pitäisikö sanoa vähän humoristisesti, avioliiton herkut ilman avioliittoa, ilman sitoutumista. Eli siis jatkuvasti jätetään takaportti auki ajatukselle, että jos tämä nyt ei toimikaan, jos tämä nyt ei olekaan kivaa, niin voin lähteä. Kyseessä on vähän kuin autokauppaa tehtäessä suoritettava auton koeajo. Tämä koeajo voi vain surullista kyllä kestää useita vuosiakin, mutta täysillä ajetaan kaikkia ominaisuuksia käyttäen. Mikään tällainen ei kuitenkaan ole hyvä asia monessakaan mielessä, ja joitakin näistä nostan myös esiin tässä videossa. Ajattelen, että vaikka en tykkääkään luovuttaa käsitteitä pois, niin epäraamatullinen sana seurustelu, siis tällä kertaa siinä mielessä, että ei sitä löydy Raamatusta, ei niinkään, että se kokonaisuus voisi aina ja joka paikassa olla väärin, mutta sana seurustelu voidaan luovuttaa pois. Tilalle voitaisiin ottaa vaikkapa sanat kristillinen seurustelu. Tai jos keksitte jonkin hyvän yhden sanan kuvaamaan tätä, niin kirjoittakaa tuohon alle kommentteihin, niin olisi kiva saada käyttöön ihan omassakin elämässä ja opetuksessa. Kristillisen seurustelun ajattelen olevan hyvä asia. Se eroaa siinäkin seurustelusta, että se päättyy aina hyvin, koska sekä naimisiin meno tai avioliiton solmiminen miten vain, että sen toteaminen, että nyt ei kannatakaan mennä naimisiin, ovat molemmat hyviä ja luonnollisia vaihtoehtoja. Seurustelu tai avoliitto, no inhoan tätä sanaa, koska eihän siinä mikään liitto ole kyseessä, vaan pikemminkin pitäisi sanoa avosuhde, ovat nykyisin ehkäpä talon valtaamiseen verrattava asia. Sinä vain menet jonkun toisen taloon tai huoneistoon ja asut siellä ilman, että ostat taloa tai vuokraat sitä. Tai sitoudut muuten mitenkään siihen taloon. Talosta ei tule tällöin missään kohtaan sinun talosi. Se ei ole edes sinun hallinnassasi, jos ajatellaan niitä vuokrauskuvioita. Sinä vain käytät sitä toistaiseksi, kunnes se on mennyt riittävän huonoon kuntoon ja sitten hylkäät sen romuna. Kuka nyt toisen taloa huoltaisi, pitäisi kunnossa? Eikä tavoitteena ole ikinä se, että talo olisi laillisesti sinun. Pitäisikin luoda sellaista ajattelutapaa, että kristillinen seurustelu voi päättyä kumpaankin vaihtoehtoon yhtä luonnollisella ja hyväksyttävällä tavalla. Kristillistä seurustelua harjoittavan parin eri suuntiin lähteminen tai kavereina jatkaminen, ehkä vielä paremmin voisi sanoa, ei pitäisi olla mikään outo tai paheksuttava ratkaisu, sillä tavoitteena olikin selvittää, onko tässä minulle aviomies tai aviovaimo. Tällöin seurustelussa tapahtuvan tutkimuksen lopputulos voi olla myös se, että nyt ei onnistu, vaikka toivomuksena varmasti olikin, voisiko tässä olla minun aviopuolisoni. Tässä kohden on hyvä huomata, että Raamattu antaa aika vähän mitään ehdotonta siitä, minkälainen on sopiva aviopuoliso. Paljon jää ihmisen vapaan harkinnan varaan,
vaikka jotakin voidaankin sanoa vähintäänkin päättelemällä. Vapaan harkinnan varaan, johon siihen on toki tärkeää pyytää Jumalalta viisautta ja johdatusta. Esimerkiksi Jaakobin kirjasta voimme lukea. Jos kuitenkin joltakulta teistä puuttuu viisautta, pyytäköön sitä Jumalalta. Hän on saava pyytämänsä, sillä Jumala antaa auliisti kaikille, ketään soimaamatta. Kuitenkin jotakin apua puolison valintaan Raamatustakin löytyy. Niistäkin seuraavaksi myös sitten tällaista perusavioliittokoulutus- tai leirikamaa joukkoon, joitakin esimerkkejä. Älä jää tämänkään videon äärellä pelkästään YouTube-kristityksi. Tule seurakuntaan, tule Jeesuksen palveltavaksi. Hyviä vaihtoehtoja löytyy osoitteesta lhpk.fi/seurakunnat. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Tule ja katso, olisiko näistä seurakunnista elämäksi ja hengelliseksi kodiksi. Kristilliseen seurusteluun kuuluu siis sen tutkiminen, olisiko tässä minulle aviopuoliso. Tähän kuuluu monenlaisia asioita. Voidaan kysyä esimerkiksi, onko toisen ihmisen kanssa helppo ja hyvä olla? Pystynkö olemaan oma itseni? Ehkä jonkun aikaa menee ja hyvin vetää jotain kummaa roolia, mutta esittäminen on mahdotonta pidemmän päälle. Sitten viimeistään kun arki koittaa ja ihastuminen muuttuu rakastamisen tahtomiseen. Sitten on hyvä kysyä, onko meillä samankaltainen arvomaailma. Tässä toki auttaa se, jos molemmat ovat kristittyjä. Sanonkin, että älkää edes seurustelko uskosta osattoman kanssa, puhumattakaan siis avioliittoon. En sano, että se olisi jotenkin täydellisen väärin. Ei niin Raamattu sano, ainakaan suoraan. Mutta se on hankaluuksien kerjäämistä, veren kerjäämistä nenästä. Se on jopa Jeesuksesta luopumisen tie. Tiedän, että toisenlaisia kokemuksia on. Joku kristitty on alkanut seurustelemaan uskosta osattoman kanssa. Ja tämä uskosta osaton onkin sitten kääntynyt kristilliseen uskoon. Kiitos Herralle jokaisesta tällaisesta tapauksesta. Mutta miten voit olla varma, että näin käy juuri nyt tässä sinun ihmissuhteessasi? Muistakaa kuningas Salomoa ja hänen esimerkkiään. Siis hänen monia muista uskonnoista ponnistavia vaimojaan. Nämä vieraista uskonnoista tulevat vaimot viettelivät Salomon pois ainoan oikean Jumalan luota, pois taivastieltä. Sanonkin, älkää edes seurustelko sellaisen ihmisen kanssa, joka ei usko Jeesukseen ja mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme, kaikki meidän syntimme sovittaen. Tämä on myös syvä pohja pyytää anteeksi, antaa anteeksi, kun on iso anteeksi antamus Jeesukselta. Mutta sanon myös, että en suosittele edes seurustelemaan myöskään toiseen kirkkokuntaan tai tunnustuskuntaan kuuluvan kanssa. Tiedän, että tästä ollaan varmastikin minun kanssani eri mieltäkin. Eli tämä voi kuulostaa karultakin. Siksi kysynkin, että miksi? Koska vaikeuksia tulee aivan liian helposti sellaisten asioiden kanssa kuin kastetaanko lapset ja missä seurakunnassa käydään. Ei ole sama asia kastaa tai olla kastamatta. Se on aivan käsittämättömän iso ero.
klassisen kristinuskon näkökulmasta. Ja on väliä, missä seurakunnassa käydään. Jos näin tärkeistä asioista, niin kuin nämä kaksi vaikkapa, tulee riitaa, niin ollaan suurissa vaikeuksissa pidemmän päälle. Aluksi voi tuntua, että tässä on ihana ihminen, me kummatkin uskomme Jeesukseen, eikö kaikki olekin hyvin? Mitä ongelmaa? Mutta sitten kun rakennetaan yhteistä elämää, niin isoja yhteensovittamattomia kysymyksiä tulee vastaan, jollei jompikumpi luovu siitä, minkä katsoo oikeaksi. Tällaiset kysymykset sen valossa, mitä Raamattu ja klassinen kristinusko opettaa perheestä, siis mies vastaa tiivistysti loppuviimein perheen asioista, vaikka nainenkin osallistuu päätöksentekoon ja jopa haastaa miehen mielipiteet tarvittaessa, mutta miehellä on se perimmäinen päätösvastuu. Ovat siis varsinkin naisille kovin vaikeita. Eivät ne ole helppoja miehellekään perheen päänä. Kukapa nyt haluaisi sanoa rakastamalleen ihmiselle, että sinä olet väärässä ja me teemme nyt näin. Kuitenkin voimassa totta kai pysyy myös Raamatun perhemallissa Raamatun opetus. Enemmän tulee totella Jumalaa kuin ihmistä. Sitten arvomaailman kysymyksiin kuuluu myös, halutaanko lapsia? Tämä kysymys saattaa kuulostaa yllättävältä, mutta me kristitytkään emme ole immuuneja nykypäivän muotivirtauksille, ja yksi sellainen on vapaaehtoinen lapsettomuus. Katso minun videoni tästä aiheesta. Tämä kokonaisuus toki liittyy myös siihen kysymykseen, jonka jo alussa oli esillä, että onko tämä seurustelukumppani sopiva lastesi isäksi tai äidiksi. Ja sitten vielä arvomaailman kysymyksiin kuuluu myös esimerkiksi raha. Mitä ajattelette rahasta ja rahan käytöstä? Jos toinen haluaa esimerkiksi elää säästeliäästi ja toinen tuhlailevasti, niin ollaan isojen ongelmien edessä pidemmän päälle. Tämä on ainakin sitä perusavioliittoleirimatskua. Sitten vielä pitää miettiä myös, onko teillä yhtenevät tulevaisuuden suunnitelmat. Jos haluatte elämältä ihan eri asioita, ihan eri puolella edes Suomea, puhutakaan maailmaa, ihan eri lailla töitä tehden, ihan eri lailla vapaa-aikaa viettäen, niin todennäköisesti on parempi lähteä hyvällä mielellä eri suuntiin. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä tämän ensimmäisen listan ennen sitä yhtä aihetta, esimerkkinä siis tällaista kysymyksistä haluan vielä nostaa erikseen esiin sen, että pystyttekö keskustelemaan kaikesta. Puhumisen, kaikenlaista asioista keskustelemisen tärkeyttä, kuuntelemisen ja keskustelun tärkeyttä ja niiden jatkuvaa harjoittelemista ei voi liikaa korostaa. Jos puhuminen ei onnistu jo seurustellessa, niin miten voit ajatella, että näin kävisikin yhtäkkiä avioliitossa? Sitten niin kuin jo vihjasin, siirryn siihen yhteen suureen kysymykseen, joka erottaa toisistaan seurustelun ja kristillisen seurustelun. Siis seksi. En pidä nimityksestä seksi. Rakastelu on jo parempi. Raamattu puhuu oikeastaan tuntemisesta, joka on todella monisyinen asia. Eikä siis vain fyysinen tuntemus, niin kuin voisi ehkä kuvitella. Mitä tarkoitan? Esimerkiksi professori Jouko N. Martikainen jäi leskeksi vanhoilla päivillään ehkäpä 10 vuotta sitten. Yleensähän, kun läheinen ihminen kuolee, niin tunnetaan surua, on haikeaa, on jopa kovin ahdistava, kovin paha mieli. Mutta Jouko kuvasi, että tuntui kuin puolet
itsestä olisi kirjaimellisesti reväisty irti. Se oli fyysistä, se oli kehollista surua, kaipausta, haikeutta. Se oli jopa kipua. Jotenkin tällä lailla henkistä yhteyttä avioliitossa miehen ja naisen välillä voisi yrittää kuvata. Raamattu tekee myös eron avioliitossa rakastelun ja avioliiton ulkopuolisen seksin välillä. Avioliitossa rakastelusta Raamattu siis käyttää sanaa tunteminen, mutta avioliiton ulkopuolella hurjastelua kuvattaessa puhutaan vain esimerkiksi makaamisesta, eli kyseessä on halpa, ainoastaan fyysinen akti. Vaikutelma on, eikä edes aina vaikutelma, että kyseessä on vääryyden lisäksi myös inhottava asia. Voit katsoa vaikkapa Daavidin aviorikoksesta kertomusta Uurian vaimon kanssa. Seurustelussa seksi ennemmin tai myöhemmin, joka tapauksessa ennen avioliittoa, on nykyään surullista kyllä sääntö. Kristillisessä seurustelussa taas ajatellaan, että luoja tietää, mikä on luoduillensa parasta. Eli rakastelu kuuluu avioliittoon. Ei avioliiton ulkopuolelle, ei minkäänlaisiin suhdemuotoihin, ei edes yhden illan juttuihin. Jumala opettaa kolmivaiheisen mallin avioliiton asettamisen yhteydessä ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 2. Ensiksi mies luopuu isästänsä ja äidistänsä. Tässä on taustalla ainakin 2 asiaa. Koska miehen tulee olla vastuussa perheestään, olla perheen pää, niin hän ei voi enää olla oman isänsä tai oman äitinsä määräysvallan alla, vaan miehen tulee itsenäistyä, ottaa vastuu omasta itsestään, jotta voisi sitten ottaa vastuun perheestäänkin. Tähän liittyy myös se toinen asia. Anoppiriidat ovat yksi yleisempiä avioliiton kriisejä. Jos mies edelleen on oman äitinsä, niin kuin sanotaan, pikkusormen ympärillä, niin avioliitossa on ongelma ja vaimo ja tämä miehen äiti Anoppi ovat helposti törmäyskurssilla. Voisikin sanoa, että vaimo ja Anoppi eivät voi tässä mielessä jakaa samaa miestä. Tämän ensimmäisen vaiheen, eli mies luopuu isästänsä ja äidistänsä, jälkeen sitten tulee toinen vaihe, eli mies liittyköön, tai oikeastaan puhutaan, että mies tarrautuu tiukasti, suorastaan liimaantuu naiseen. Siis niin kovasti, ettei siitä irtoa. Tämä kuva jo kertoo, että kyse on elinikäisestä sitoutumisesta, kunnes kuolema meidät erottaa, niin kuin sanotaan. Kyse on siis avioliitosta Jumalan ja ihmisten edessä, Jumalan ja ihmisten sitä todistaessa. Tällaisen sitoutumisen kanssa naisen onkin helppo ja turvallista sitoutua sitten miehen kanssa. Turhaan avioliittoon vihittäessä tai siunattaessa ei kysytä mieheltä, siis ensin mieheltä, että tahdotko ottaa tämän aviovaimoksesi, ja sitten vasta kysytään naiselta vastaavasti. Kyse on siis tahtomisesta, myös niissä vaikeissa kohdissa elämää, tai vastoinkäymissä, niin kuin sanotaan. Sitten kun vaiheet 1, siis miehen luopuminen isästä ja äidistä, ja 2, siis miehen liimaantuminen naiseen, ovat tapahtuneet, niin sitten vasta tulee Jumalan suunnitelmassa 3. vaihe, eli yhdeksi lihaksi tuleminen. Eli seksi, rakastelu, tai Raamatun sanoin se tunteminen. Siis erittäin syvällinen tunteminen. Nykyään surullista kyllä oikaistaan todella usein säännönmukaisesti suoraan vaiheeseen 3. Ja se on kauhea asia. Se on surullinen asia. Jumala on suunniteltu rakastelun ainoastaan miehen ja naisen väliseen avioliittoon. Ei minnekään muualle. Jumala tai Raamattu, Jumalan sana, ei ole todellakaan kuitenkaan mikään seksikielteinen. Jumala on vain säätänyt, että rakastelu kuuluu avioliittoon.
Siellä on sen oikea paikka. Siellä se on kaunista ja ihanaa. Palataanpa sitten taas aiheeseen. Tällainen oikominen, siis suoraan vaiheeseen 3, vailla etenkin sitoutumista, on myös itse rakastelun kannalta huono asia. Näin väitän. Tämä on totta etenkin naiselle, mutta myös miehelle. Tunneside, sitoutuminen, turvallisuus, kaikki tällainen on erittäin tärkeitä, että rakastelu olisi ihanaa, nautinnollista ja sitä avioliittoa rakentavaa. Ajattelen, että rakastelu avioliitossa on ikään kuin liima miehen ja vaimon välillä. Väitänkin, että rakastelu ei ole ainoastaan Jumalan mielenmukaista, mutta on myös parempaa rakastavassa ja sitoutuneessa avioliitossa kuin missään muualla, kuin missään muissa mahdollisissa suhdemuodoissa kaikissa omituisuuksissa. Kukaan ei ole tietenkään, niin kuin sanotaan, seppä syntyessään. Ensimmäiset rakastelukerrat eivät välttämättä ole millään lailla verrattavissa kokeneisiin konkareihin. Mutta jos sekä mies että vaimo ovat valmiit toisiaan rakastaen, toisiaan kunnioittain, kuuntelemaan toisiaan ja etsimään molemmin puolista nautintoa, niin ei ole mitään syytä, etteikö rakastelu onnistuisi. Aikaa on harjoitella avioliitossa, jos Herra suo. Erilaisten sopivuuksien testaaminen on sekä turhaa että Jumalan tahdon vastaista ja vieläpä hyvin rikkovaa ihmisen psyykkeelle. Avioliiton ulkopuolisesta seksistä puhuttaessa voidaankin ajatella vaikkapa 2 paperiarkkia, jotka liimataan yhteen ja sitten koetetaan repäistä irti toisistaan. Tietäähän sen, mitä siitä seuraa. Ne toki repeää irti toisistaan, mutta kumpaankin paperiarkkiin jää palasia siitä toisesta paperiarkista. Ja vielä suuremmalla syyllä tämä on totta, jos vieläkin surullisemmin kävisi ja avioliitto päättyisikin eroon. Mutta muista, jos jopa sinä tai joku läheisesi on oikaissut suoraan Jumalan suunnitelman vaiheeseen 3, niin ei se ole maailmanloppu, ei se ole loppumattoman häpeän aihe. Edes avioero ei ole loppumattoman häpeän aihe, vaikka ei millään tavalla tavoiteltava tai Jumalan tahdonmukainen olekaan. Näissäkin niin kuin muissakin asioissa synnin tai synnit voi tunnustaa Jumalalle ja saada Jumalalta Jeesuksen sovitustyön perusteella syntinsä anteeksi. Nosta siis pääsi ja katso, mitä Jeesus on tehnyt sinunkin puolestasi, sinunkin syntisi sovittaen. Riippi, eli synnin tunnustaminen pastorille ja siihen omalla nimellä synnin päästön saaminen ovat varmasti parhaita asioita silloin. Kun on saanut synnin päästön Jeesuksen sovintoveren perusteella, siis syntissä anteeksi, niin elämä jatkuu puhtaalta pöydältä. Anteeksi annettuja syntejä ei enää muistella. Lopuksi haluan vielä sanoa liittyen sen oikean löytymiseen. Kristillinen arvopohja, se, että tulette toimeen ja voit kuvitella hänet lapsesi, äidiksi tai isäksi, on jo paljon. Liian hyvää ei pidä etsiä, mutta ei tietysti liian huonoonkaan tyytyä. Mutta täydellistä et voi löytää. Kaikilla ihmisillä on omat ongelmansa, yhdellä toinen ja toisella kolmas. Loppujen lopuksi siihen vastauksen saaminen, onko tämä oikea, niin se ei ole mitenkään helppoa. Siihen on vaikea saada varmuutta. Yksi rovasti kuitenkin antoi erittäin hyvän vastauksen. Sitten sinä tiedät, että tässä on se oikea, kun pappi sanoo alttarilla aamen. Eli kun pastori sanoo aamen, sitten tietää, että tässä on se oikea
jonka kanssa tehdään töitä avioliiton eteen siihen asti, kuin kuolema erottaa. Avioliitossa on työnteko avioliiton eteen ensiarvoisen tärkeätä. Ei se autokaan huoltamatta pysy kunnossa. Sen, minkä Jumala on yhdistänyt, sitä älköön ihminen erottako.